pitäisi näitä vahinkoja vähän kartoittaa, minkälaisia. Minkälaisia vahinkoja, perkele. Puita on kuotana, se on selvä. Tuolla isä oikein, että pitää käydä minun tuolla harvennusalueella. Sillä peräaukolla. Täältä oli repinä tuota hallin, tuota piätyvä on repinä. Portia ei ole sanna kylelle. On se koettena reuvota, mutta ei jos. Muuten tuo halli on pysynyt kasassa. Perkele ja tikku on jalassa saada. Onko tuolla no halakokasat niin tuota. Mutta kyllä se koitti tuulta helvetti. Lampee kahto. Tekään vaan tuolla nyt löytyi se. Sä olit käynnä kahtomassa se mikä eilen haikaili, missä hirmuinen rytinä oli kuulunut. Nyt se löytyi se rytökas. Onko teillä vene paikoillaan ja seiväskankin myös. Hihihihi. Perkele. Mikä teillä? Kahtokö iso tuommoinen mulahti jo? Oiko teillä veslintu? Mikä oli tuo? Oliko joku veslintu? Hirveä niinku mulahti. Ei tässä nyt kaloja pitäisi olla. Perkele. Oliko tuo veslintu joku? Mikähän oli? Näette itekin se mulahti tuossa. Hirmuset renkaat. Mitenkään vaan sorsa pyssyy tuota. Eihän se tännekin saattaa vielä joku veslintu tulla pesimään. Tiedän vaikka joskus. Kahto, tässä on rahollinen poukamo. Ja minun puolesta saap kyllä olla. Minä en ammu sorsa. Kalevi sorsokaa en ammu. Venekki on pysynyt paikoilla. Tuolla on nuo näkyy olevan. Muovit ihme kyllä on noissa kalakupinoissa on pysy. Mikä oli tuo, joka mulahti tuossa? Tuo on aikamoinen niin kuin mulahti. Saattaa olla joku veslintu. Minnekä se lähti? En huomanna sitä. Ellei jännä nauhalle tuohon sitten. Tai sitten tähän on tullut joku anusaukko on tullut, jos tähän tullut anusaukko. Tai tigeri, tigeri high on tullut. Tänne on tullut tigeri high, tiger woods on tullut. Joo. Tuossa joku niin sanoi, kommentoi niitä videoita, että onpa hienon näköistä myrskyvää kahtoa. No onhan se luonnonvoima tietysti, mutta ei se näin metsän ja kun täällä korvessa ollaan, niin jos sä sanotaan, tuota, jos sinä kahtosit niitä, sitä myrskyä jossain tuota, kerrostalon parvekkeelta, niin kuin joku taisi kommentti. Onhan se kommen näköistä. Kahto sillä nappailoo kallioon ja sitten onpa kommen näköinen myrsky, että mennä vetelemään akkuun perseessä. Ei se tiellä, niin tuota, tällä Salolla, niin tiellä ei ole tuota akkoja, eikä tuota, mutta omaisuus on tiellä, tai tuota, mä mökin tiellä vuorassa, suuressa vuorassa. Tuo pyrvesi lissee työtä ja tahtoo olla no, ja ei niistä sitten. Hellekin pitäisi ajaa nämä energiapuut pois. Työtä on ollut niin paljon. Tuolla on kuotana puu. Tuolla on tuo minun, mitä harvensin. No niin. Sieltähän se nyt, harvennusalaltahan se nyt pitää kuottaa. Selvä, jotta siitähän se nyt pitää kuottaa. Eihän sitä nyt muuten kuin
harvennusalaltahan se nyt kuotamman, niin sä oot lissee homma. Perkele. Voi, sanooko mikään. Joo, se on tässä just semmoista tyypillistä maastoa sinne. Joo, se on tuo langan pialle on paino. Saatana. Ne on tuommoista kivikkoa on. Niin. Hetkinen, eihän tuo ole tuohon meille tuleva lanka tuu. Niinpä on. Meille tuleva lanka on tuu. Kaksi on kuota. No tuo on vanha tuu. Perkele. Sinne on pylyväs ja lanka tiukalla. No voi vittu. Tässä on entisekin siellä. Sähkömiehet katko tuo. Sähkömiehensä on katkottava tuokki. Isot tukkipuu. Voi vittu! Mitten se tiellä? Tiellä on kansan niin tuota. Joo, se on. Sillä on lanka tiukalla. A50A. No tielläkö oli kuotannut? No se perkele sitten. Siihen hyvää minä jätin, että tuossa on hyvä kuus, niin minäpäs kuovan sen. Tielläkö oli kansa kuotanut? Se perkele, se on hirveet. Tuolla tuo on vanahoja. Tuolla katkomia. Pitää käydä vielä tuolla harva. Perkele jo otalle vielä. Tappa. Tielläkö on kuotanut? On se helvet. Siellähän se on kuota. No on se helvetti. No se perkele sitten. Tässä on sitä iso tukkimehettä tässä. Vähän se perkele, kun se nujutettelee. Joo, tiellä on perkele. Tiellä on lanka tiukalla. Niinpä on. Tuolla on iso tukkipuu. Voi perkele, mitä vahin. No ilman kun kuuluu rytinä tieltä, niin. Siinä on katkena. Langan vetänä suoraksi. Tiellä on savot. Tänä perke. Järjestetäänpä savotto saada. Voi vittu. Hevosen kyrpä saada. Joo, niin on. Monta puuta on kuotana tästä. Voi vittu. Voi persereikä. No kyllä se koittikin tulta perkele, että eikö nyt suoha puita nuriin. Tässä on muutama. On se perkele. Tuolla on tuo on kenollaan tuo. Tuolta. No ilmanko kuuluu rytiin ja yksi on tuolla kenollaan. Kenon veeva on. Kyllä se koitti tuuta. Kyllä saatana. Jotta. Eikö nyt? Joo, se on noussut tuo ihan. Se on noissa. Niin on. Persen reikä näin kanssa. Tuolla on kenolla. Tiellä. Ei ole sana kuovettua kuin toista vasten. Voi persi. No jotka on pystyssä, niin no nyt ei ole sillä tavalla. Ne elää siinä. Tämän kesä yli. Tuolla on iso puun koivua vasten. Kuovattaa vielä tuon koivunkin siitä. Perkele. Niin on. Ehkä. On se helvetti minkälaista tuhua. Tekevät tuolla. Nyt jo hirvittää. Uskaltaako mennä koko tuonne harvennusalalle. Saatana. No on se tuhho tehnyt perkele.
Ihme, että peltikatot pysyy noissa rakennuksissa. Mitten tuu, se on missä semmoiselta kantilta, että se ei sano niitä irti. Siinä on sähkölinja, on tuota sähkö. Lanka on muassa. Lanka ei tuo varmaan poikki ole tuo lanka. Vaan se on tuota... No tuon kun katkaisuvat, niin se lähtee siltä pois. Noita ei oikein itse passu mennä sähkömiesten homma. Tiellä on kuotana. Niin no tuo on kyllä vanha jo tuo. Mä oon taas lumu katkaista yhdenkin. Tää mennä tuonne harvennusalalle sille peräaukolle vielä kiertä. Helvetti. Mutta harmittaa perkelekin. Vittu saap ne nussijassa perkele mulkku pystyssä ja ei tule mitään. Tässä on se minun viimeinen alue tässä. Kostieltähän minä otin no. Sillä tuo yksi kasa jäi vähän se olokkaan perkele. Piässä tuu. No se helvetin minkälaista vahinkoa on teinä saatu. Vittu. En tiedä uskaltako edes mennä tuonne minun tuolla tuo harvennusalue. Käyvät tulla mäenpiellä raktorilla vielä. Tuolla toisella kuvialla, kun siellä kuota. No, se kuota. Perkele. Tossa on kyllä niin. Mutta se on semmoinen, että tavallaan ne on nuo, kun ne on semmoisen kivin pielen kasvana, niin ne ei sitten, niille ei ole sitä niin kuin kestävyyttä sillä. Ja se on tuolla tuo harvennusala. Se on tota... Uskaltako tänne mennä kahta? Pituutta jo perkele. Se on tuo harvennetta, niin se muutama vuon pitäisi olla. Niin se vähän kestäisi sitten tuulta. Tosin noin kovua tuulta nyt ei kyllä kestä mikään. Minä on. No on juuri sitä kiinni, niin ne on syksyllä ruvettava niitä hankkoamaan poikki. Sitten kesällä se pitäisi niin vaatisi, että se pitäisi niin äkkiä saada sitten. Nyt ei tuskin tuommoisia pieniä määriä ne ei ota. Mutta ei vielä kesää, ne ei tuommoinen tukkipuu ei mene. Ottaa ensi vuotta sitten. Heti syksyllä. Täällähän sitä nyt ollaan täällä. Mitenkä silleen, täällä on mään. Joka kohta paskana. Ei oo yhtäkkiä. Johan nyt jot mitenkin se nyt niin. Ei oo yhtäkkiä tänä tien. Tuolla on yksi vanahoja on tuolla. Niin onko? Ei oo tämä on pysynyt. Ja hyvä homma. Tätä vähän epäilin. Mut se tuli se tuuli niinku tuolta päin. Niin se jos olisi tuolta aukolta tuullut, niin se olisi kyllä saattana kuha. No on vielä semmoisia seipäitä nuo. Kun vähän tihjässä kasvanut, niin sitä tullut semmoinen seiväs. Se ei ole oikein se ei niin kuin järrevynni. No se helvetti minkälaista tuhua se aina. Aina jotta aina tekköön. Vittuilua. Vaan tuossa alla on tuo kuvi. Täällä on näitä lumeen katkoma on reinäkin. Mutta voi olla kyllä kelopuukki sinne. Siinä mennä. Et tielläkään ei oo hirveti. Tässäkin olisi hyvät mahdollisuudet olla. Minä tästä nimittäin ollaan minä yhden tuulenkoivun tein. Tämä on sillä tavalla, että mä oon täällä vähän niin kuin varjossa on varjon suoja. Niin se ei tänne sillä tavalla ei. Ei ole tuommoinen tullut, niin se ei ihan tule tänne. Se on tuossa
missä nyt oli tuossa linjan luona kuotana, niin siinä on tuota, se pitkältä kantilta niin tuota, hurruutta tuota pellon yli. Niin se just sattuu silloin. Niin. Ei teillä muuten niin näyttäisi olevan. Mitä ihmeellistä on. Paitsi sitten on tuolla tekevät tuolla traktorilla vielä tuolla mäellä. Tuolla toisella kuviolla kahtomassa. Että onko siellä mitään ihmeellistä. No sekin on vähän piilossa. Niin kuin tämäkin mehtä, niin se on tavallaan tuo mäki on tuossa. Vähän ottaa sitä tuulta sinne. Ohjoo vähän tuulta. Niin tuota. Eihän siinä. Mitenköhän tuo meni? Tuossa on, ei nyt 10 runkoa ole tuossa. Tien varressa siellä on. Ja sitten on tuota. Tuolla. Tän tulee suolepäin mäennessä, mitten se isän on. Kansan jonkun yhden kuoren. Mutta parikymmentä runkoa ainakin tulen kuotoja. Perkele. Mene silmän kyrpä. Kyllä se eilen tuntui ihan mahdottomalta. Jytis kun pikaa juna, perkele. Täällä, tossa on minun harventammo. Siellä talvihommana on säilynyt. Eipäs on niitä saanne, kun se tuolla se yhden, mutta just linjan pian. Niinhän se pitää, sähkölinjahan se pitää kuottaa. Eihän nyt helvetti, jos kuottaa vielä sivun sähkölinjasta, entäs sitten? Mutta katso, taisi olla PKS:llä taisi olla tuota mailiosoite, niin anna sinua. Koordinaatit nuille. Jotta siinä on tota. Mä en tiedä, kylläkään ne saa noilla vehkeillään katottua, jotta missä on linja poikki. Tai ne nuo linjat on poikki. Ehkä, mutta on vaan niinku puut kuatuna niihin pian. Mä en niitä itekään arvo oikein. Se on homma. Ne ilmoittaa sinne. Tämmöstähän se on, että onko tuolla suola kuotana, en tiedä kuotana. On kyllä pienempää mehteä tuot se esillä tuu. Niin se tota, tämmöstähän se on sähkömiesten homma siellä ehtii ja niiden vikoja. Rumput tomme tässä. Kuuma on ja itikoita. Ei ole helppo. Tuo on se tuota, Kainuussahan se taas aika paljon kuhattu meitä. Kyllä paljon lettiällä päin sitä en tiedä. Meitä ei kuhattu. Ollaan takaisin siinä linjan varressa. On se perkele kyllä. Tehdään vahinko. Olikohan sillä meili osoitettais olla. PKS ilmoittaa sinne noita. Nuo, että siinä on. En ei ole kaikkia näitä pienjännitelinjoja, niin kiertelemme. Tästä mennään tuonne nuapuriin ja tuolta mennään meille linjoja. Kaikkia ei ole kuota. Perkele. Siihen on kytkänä ison tukkipuun. Saatana. Lanka tiukalla. Löysät ottaa langasta pohu. Perkele. No kam. Koki tiikkakki korva, että minä. Siihen on pötkähtä. Puitu. Puita on pötkähtä. Tällä muualla ei. Tuolla on lumeen katko. Ei tunta sillä. Kyllä tätä tois parikymmentä runkoa saattaa olla. Tää nyt ihan. Liemältään on
kuorannut, mutta joitakin kuitenkin. Perkele. Kengän lompokkat ei kuule yhtä kovin. Kengän lompokkat. Näitähän ne ennustella, että ne kovat myrskyt, niin näitä tulisi vaan lisse tulevaisuuteen. Sitä tiiä. Eli oli ainakin kyllä kieltämättä aika kova myrsky. Perkele. Itikota perkele silmän. Saatan. Märkä mehtä. Tästä tuli helvetissä sato suorannottuna vettä. Niin vituusissa toi. Aggregaatti pupaa tuolta nousua, taitaa ukkospilvinä. Tuolta. Se tälle illalle olikin, että tullut ukkospilvinä. Tässäkö on joku katken? Perkele. Onpa. Tuo on ukkospili. Ja suoraan tänne tietysti. No, totta kai. Kuopalla tässä, mitenkin se katkona puu. No eilen katoin tässä. Onko se katkas? Tässä leveet. Missä se on? Tuo on helvetinmoinen se rytinä. Mutta ei oo katkas. Se tiellä jo. Kyrpä! Tämä muistuttaa hevosen kyrpää tämä on. Missä kuopan? Enti. Mistähän se huolta? Etteläkö ennä missä? Enti. Mä ottan ison. Toi ihmettelin Kyllä nousui tuon ukkospiliivio. Ja kohti tietysti. Eikö se on? Tuossa on. Tuota minä katoin eilen. Joo, se on katkassut. Onpas jännästi. Niin se on kaksi huoraa ollut. Se on huoran katkassut pois siitä. Onpa jännä turvata. Traktorilla vette tuonne päin sitten kuottaa. Niinpäs on. Tämä se oli se rutiina kun kuuluu. Se on tuosta mannessaan. Tuo latva on katkassut koivun. Ja siihen on jännä tuo kaksi huora. Tai siinä on oikeastaan kolme huora. Se on se huora. Huora on katkenna tuosta. Näin on. Joo. Tuo se ajotaan minä eilen jo katoin silloin kun merrun ajoin tuonne niin. Onko kuota? No onhan se kuota. Tai en katkassut suoraan sanottuna. Vähän lahoo tietysti kun se on tuommoinen. Näkyy tuossa, niin tuo katkii vielä ertaloikkisen vielä. Tuo pitää tuonne tielle päin kuottua. Siinä on. Pitääkö me vielä tulla mäillä toista kuvio kuntoon. No kohta nimittäin tullaan vettä. Käyn tiellä tätä kuvia jo tieltä kahtelemassa. Tiellä miten. No tuolla katkaisu laatta. Mitenkin se tuo? Ei kun se on vaan tuon näköinen tuolla tuo. Tuolla porukalla, jotta minkä sillä näyttää.
sitten. Ei se tiellä eikä näyttäisi, että ei oo. Mikäs tuolla itikota nyt niin helvetikin, mitä ei tuon. Näyttäisi, että sitä ei oo kuotanut ainakaan enemmän. Se on tämä vähän piilossa tuota. Nyt tuohon myrskyyn verraten oli, niin se ei niin paljon tiellä sitten. Tekevät tulla tien varressa käymään siellä. Mitä tänään aamuna, tai tuota aamuisella katoin, niin sille autoikkunasta, niin käy vain sekaan. Porukalla. Tuolla on nyt ollaan tässä tien varressa. Käy vähän pilikasemassa. Muukasemassa katsotaan. Puita kuotana muukasemassa käy. David Brown. Case. Onko tässä ainakin tuossa on kuotana? Kun tuolla ei oo tänä kuotto. Tässä se on. Tästä saatana minä ku perkele. Tästähän minä niin kuin me kaikki muistamme. Niin tästä sahasin tuosta sahalla. Tässä oli silloin monta oli nyt toissa talvena niin nyt tuulenkuotopuita. Ja nyt näissä on ne litseet. Perkele, minkälaisen lenti on. Huon perse. Hirmuisen lentin on ottanut. Mahottoman ihan. No ne tämmönen itinne puut tähän, niin ne on nyt. Ne on mänti. Ne on tämmöstä kivikkoa on tuossa alla. Mä tuntuu pehmeltä, mutta siinä on semmoista kivikkoa. Mä oon vähän ihan samannäköistä kuin tuossa, kun tuota sammakkolampea, kun kaivon. Niin. Näyttää ensin, että se on tuommoista turvemutailikkoa. Siinä sitten löytyy tuommoinen tiivis kivi pohjalta. Sen takia siinä ei enää puutta ei oikein pysy. Se tulloo näitä, ja yksi kerrassaan niin kuotelloo näitä pohjia. Tohjana. Katohjenne yksi, joka... Voi vittu, onpa... Tuolta on kansakuotana yhden. Perkele, onpa melekunen rytökasa tämä. Siinä no tuo nyt sop. Ja tuon. Tämä on perkele, mutta tuo on tuo, joka on... Tuossa taipusillaan, tuo on mielenkiintoinen. Yllällä on ei saa sahallakka. En tiedä, pitääkö käydä tuon... Ottais tuolla... Mikä tuon on helvetti tuo naarvalla katkaisis tuo. Se on aika, niinku näkyy, se on kaarella, se on aika kova jännitys on. Jännittävää juttu. Perkele se on nostanut tänne traktorikkiin ja traktori jää tänne A. Siellä on, siinä on iso tukkipuu on tuossa. Sitten on vielä yksi on tuolla. Näille nyt se helvetti tästä samasta kohti. Tuossa on emäjumpsu, kun mennä tuo. Tuo paiskaatuu alas. Pääsikö tänne traktorilla? Yksi vaihtoehto tietysti, että tuon reppii tuota, tuosta kuormaimella pois ja siirtää tänne sivuun. Ja sitten vasta katkassa. No nyt tuommoisen just vaarallinen, kun se on niin kuin... Siinä jos vielä nyt lunta sattaa syksyllä, niin siinä on kova jännitys. Katkassohan se sen tuon sitten viimeiselle. Siihen on melkoiset. Ja tänään aamuna katoin, kun pyörähdit siihen. Tähän tulloo reikä. Hole-tsekki. Tähän tulloo hole-tsekki. Tässä on entinen on reikä, on tässä jo. Sillä on yhden kerran. Minä kaksi kittalaa vai? Se on aina tästä saada. Se on tieltä tultava traktorilla tuonne. Ja tuon puottaisi ensin repisi tuosta juuristaan irti ja tippattaisi tänne sivuille. Sitten vasta sahoisi. Tuonnekaan ei passa traktoria ajoi ja tuonne juurikkaan alta. On isot juurikkaat. Perkele.
paska tullut. Niin paljon vituutta. Tullut aina lisää hommua, vaan perke. Sais nuo kissana olla tuossa. Tähän ne on. Just tästä monta runkoa tästä silloin sä pelasti. Nyt sillä on uutta. Ja tuon kallellaan tuo yksi. Sekki pitää kuvata pois. Tässä nyt ei sähkölinjaa ole kyllä. Mutta helvetti. Tämä oli semmonen nujaakka kyllä, jotta ihmeessä oli. Kyllä että ehkä toistakymmentä runkkoa, parikymmentä runkkoa ainakin. Ja ihan isoja on tukkipuita. Kuituja tekemään. Täällä on Taavetti. Vaan Taavetin kanssa on vielä yhtä juttua tuossa kaapajoudessa. Taavetti rukka. Viesis koppijalla ihmettä valkukkana olla. Ei tiikat syppärsseli. Näin se on. Merkele! Oltu. Joo, ajetaan vielä yhtä juttu. Täällä on kuotana perkele. Täällä on kuotana perkele. Täällä on kuotana perkele. Niinpä on. Tässä on kuotana perkele. Joo, se on tuolta on lähtenyt. Niinpä on. Tuolla minun harvennusalalta ei ole. Mutta tästä on. Siitäkinpä monen tukin puu. On se perkele sitten vahinko. Tiempo katkaisu poo. Moi Helen. Niin on. Niin on. Tänne koivujakki jokki sinne alle. Sinne on rytöläjiä selvitte tuo. Helvetti. No. Kyllä niitä parikymmentä runkoa ainakin on tuolla. En tiedä mitenkälle sitten tämän tulla piässä, niin onko sinne siellä kohta. En lähde ennen tänään. Tähän ne vastaan tullut.